Hei, tänään kerron sinulle sivutoimisesta opiskelusta. Sivutoimisen opiskelun aikana sinulla on samat oikeudet ja velvollisuudet kuin työttömänä aikana. Sinun täytyy esimerkiksi olla valmis vastaanottamaan kokoaikatyötä. Ja työttömyysetuus maksetaan ihan samanlaisena kuin muutenkin työttömänä aikana. Joissain tapauksissa päätoimiset opinnot voi osoittaa sivutoimiseksi työhistorialla. Meillä on tästä ihan oma video ja se linkki siihen löytyy tämän videon alapuolelta. Tutkintoon johtava opiskelu on yleensä päätoimista opiskelua. On kuitenkin paljon opintoja, joita voi tehdä sivutoimisena. Eli avoimen yliopiston, avoimen ammattikorkeakoulun, kansanopistojen opinnot tai sitten tieteelliseen jatkotutkintoon johtavat opinnot on sivutoimisia, kunhan ne etenee alle 5 opintopistettä kuukaudessa. Opinnot avoimessa on sivutoimisia, kun ne kestää enintään 3 kuukautta. Aikuislukio-opinnot, joiden laajuus on alle 150 opintopistettä, on myös sivutoimisia. Samoin kuin ammattitutkintoon, erikoisammattitutkintoon tai näiden tutkinnon osiin johtavat opinnot on sivutoimisia, jos niiden laajuus on alle 4,5 osaamispistettä kuukaudessa. Sivutoimisesti voi opiskella myös kansanopistoissa tai liikunnan koulutuskeskuksissa suoritettavia opintoja, joista ei tule opintopisteitä, kunhan niiden vaatima työmäärä on alle 25 tuntia viikossa. Ilmoitan näistä kaikista edellä mainituista opinnoista TE-toimistoon tai kuntakokeiluun. Opintojen sivutoimisuus selvitetään selvityspyynnöllä. Ja jos asia yhtään mietityttää, ota yhteyttä koulutusneuvontaan. Pohditaan asiaa yhdessä.